Nyt tulee koko video tästä joulubissestä. Ensin pistetään 2 lusikallista suklaamallasta, 2 lusikallista sitrahumalaa ja sitten vielä 7 lusikallista seljankukkaa ja pistetään sitä kiehuvaa veteen ja suotetaan siitä toi kaikki saissit pois. Sen jälkeen 2 kiloa sokeria, mausteseosjoukkoa, kiehuvaa vettä, sekoitellaan pikkusen ja sitten tämmönen olutuutesetti. Sen jälkeen pönttö täyteen kylmää vettä ja hiivat kylkeen. Odotetaan, että toi käyminen on lähestulkoon kokonaan lakannut. Sitten lapotaan suurimmat shaisset pois ja pistää vähän sokeria pulloihin. Mä käytän tommosia valmiit nappeja, koska mulla on massit päällä. Sitten vaan juomapulloihin, painetaan korkit kiinni, sekoitellaan ja jätetään pariksi viikoksi tekeytymään tonne pulloon. Sitten tehdään vielä etiketit ja mä tein tekoälyllä tämmösen etiketin. Vaikka piti tehdä joulunen, mutta mä olin pikkusen ottanut sen. No, joulu on lasten juhla, niin annetaan lapsille raitisjoulu. Ja eipäs juodakaan näitä jouluna, vaan pistetään nää kivaan lahjapakettiin. Tadaa!